No, mun mielestä on hyvä, että on tämmöistä kansalaisaktiivisuutta ja mikä siinä, jos kansanedustajat on siinä mukana tämän mielenosoituksen järjestämisessä. Se ei sopinut ikävä kyllä mun aikatauluihin, mutta toki keskustan edustajia siellä oli paikalla, koska me katsomme, että tämä asia on tärkeä. Ja tuo mielenosoitus kertoi siitä, että ihmiset ovat tuohtuneita. Ja nyt julkistettiin vähän aikaa, taisi olla tänä aamuna kalluppi siitä, että yli puolet suomalaiset olivat sitä mieltä, että Wallinin pitäisi tämän tapauksen vuoksi erota. Niin minusta on ymmärrettävää, että tällaisen mielenosoituksen avulla halutaan ja haluttiin vielä vaikuttaa eduskuntaan ja siihen luottamusäänestykseen. Monet kokee sen hyvin epäoikeudenmukaisena, että kun ministeri antoi väärää tietoa eduskunnalle, että siitä ei sitten mitään seurausta ole. Ja tavallaan pääministeri sitten siunaa sen, että eduskunnassa ei tarvitsekaan puhua enää totta. Näinkö Ilkka Kanerva, että eduskunnassa ei tarvitse puhua enää totta? Minusta tuo Marin viimeinen lause oli semmoinen, jota toivon, että et enää toista. Sillä et oikeasti, kun tunnen sinut pitkältä ajalta ja tiedän sut kunniallisena poliitikkona, ei sunkaan kannata tässäkään lähetyksessä antaa väärää kuvaa lähimmäisestäsi, tässä tapauksessa pääministeristä. Yhtä lailla olen hiukan varovaisempi sanomaan Wallinista, että hän on valehdellut, koska kukaan ei ole kyennyt sitä sanallisesti todistamaan, että näin olisi asialla. Mielestäni Wallin toimi harkitsemattomasti jättäessään selvästi eduskunnan puutteellisten tietojen varaan. En hyväksy sitä missään tapauksessa. Ja samoin sanon siitä, että oikeastaan tämän keissin eräs opetus on se, että niin Wallin kuin koko hallituksen on hyvä pitää kiinni hyvin tiukasti siitä, että prosessit on läpinäkyviä, pysytään totuudessa ja eduskunnan pitää saada riittävät tiedot kaikista sen käsittelyyn tulevista asioista. Tästä on kysymys. Hyvä. Mitä haluat vastata? Niin, näinhän juuri kävi, että eduskunta ei saanut niitä riittäviä tietoja. Ja eduskunnassa iso joukko kansanedustajia oli sitä mieltä, että Wallin harhautti eduskuntaa. Minkä takia häntä olisi kutsuttu SDP-eduskuntaryhmän kuultavaksi, ellei näin olisi ollut. Eli eduskunnalla oli toinen käsitys tapahtuneesta kuin mitä annettu. Haluaisin vain kysyä, kun sanoit, että eduskunnassa ei enää tarvitse puhua totta, niin tarkoitatko siis sitä, että Wallin on valehdellut? Ei hän voi tarkoittaa. Hän ei antanut oikeaa tietoa ja salasi, pimitti, sen jälkeen tunnusti pakon edessä, että mikä tämä totuus oli, niin ilman muuta siitä syntyy sellainen kuva, että meille ei ole kerrottu totuutta. Kanerva sitten, Wideroos. Niin minusta on äärettömän tärkeää, että ministeri pysyy 100-prosenttisesti totuudessa ja kertoo kaiken olennaisen, mutta myös riittävän tiedon eduskunnalle. Ja tämä prosessi on mielestäni nyt kyllä parantanut sillä tavoin politiikan ryhtiä Suomessa, että tämän tapauksen jälkeen en usko, että yksikään ministeri tohtii toimia enää millään tavalla kyseenalaisella tavalla tässä suhteessa. Niin, ministeri Wallin sanoi eduskunnassa tällä viikolla, että hän ei ole valehdellut eikä hän ole harhauttanut eduskuntaa. Eli eduskunta ei ole samaa mieltä kuin Mari Kiviniemi. Oppositio on tietenkin tätä mieltä ja se on minusta aivan oikein. Näin demokratia toimii Suomessa ja eduskunnassa, että oppositio totta kai täytyy olla ja voi olla eri mieltä hallituksen kanssa. Näin kävi tässä tapauksessa. Sehän nähtiin tänään. Mun mielestä oli kaikkein surkeinta tässä storissa, että nämä Wallinin selitykset vaihtui päivittäin. Joka toinen päivä ainakin päivittäin. No milloin oli poliittinen, milloin se ei ollut poliittinen ja sitten viimeinen versio oli perusoikeudellinen. Tätä ei kansa ymmärrä, ei ymmärrä eduskunta, edustajat. Eli mun mielestä tässä ei ollut sitä ministeriltä vaadittavaa suoraselkäisyyttä. Kun hän varmasti tiesi, että tämä asia puidaan perusteellisesti läpi, miksi hän ei heti sanonut sitä, että tunnustanut, että hän on toiminut väärin tässä asiassa. Hän on sen sanonut. Mutta heti alkuun, saanko puhua loppuun. Heti alkuun, kun tämä prosessi lähti liikkeelle, niin olisi silloin suoraselkänä ministerinä sanonut, että okei, mä oon tässä ollut väärässä ja pyydän anteeksi. Ja tämä koko homma olisi varmaankin paljon pienemmällä huomiolla mennyt hyvä läpi. Hyvä. Mutta nyt kävi niin kuin kävi.
Hän on pyytänyt anteeksi ties kuinka monta kertaa, mikään ei näkynyt. Pakon edessä. Ihan sama, minkä edessä hän on pyytänyt anteeksi. Kysymys kuuluu, kelpaako tämä teille? Riittääkö tämä, että ministeri Wallin on eduskunnan edessä valittanut sitä, että hän on, ei ole kertonut tarpeeksi, hän olisi voinut toimia toisin. Mutta näyttää siltä, että mikään ei ollenkaan riitä edes. Montako kertaa pitää ministerin pyytää anteeksi ennen kuin se riittää? Kaksi juttua lyhyesti. Ensinnä se, että Wallinin olisi pitänyt alusta pitäen avoimesti kertoa, että totta kai tämä on poliittinen kysymys. On mahdotonta ajatella, että sun hallinnon alallasi joku näin merkittävä kysymys olisi valmistelussa ja ministeri ei seuraisi ja olisi vuorovaikutuksessa valmistelijoille. Tämä on maailman luonnollisin asia. Ellei hän toimisi näin, hän ei olisi ministeri. Minusta tämä on niin kuin itsestään selvä. Ja tämä sitten johti valitettavasti siihen ydinkysymykseen, että monet kansanedustajat näkivät, uskoivat ja rakensivat siihen, että kun sanottiin, että vain maanpuolustukselliset asiat ovat vaikuttaneet siihen, niin ottivat sen täydellisenä totuutena, toistivat sen omille äänestäjilleen ja kokivat sitten tämän prosessin myötä, että heitä on vähän niin kuin vedetty nenästä. Ja tämä aiheutti aika pahaa mielialaa kieltämättä eduskunnassa esimerkiksi oman puolueeni kohdalta. Tilanne oli tänään se, että me käytiin erittäin kriittinen ja pitkä syvällinen keskustelu, eikä ollut ollenkaan itsestään selvää, että ollaan tässä asiassa luottamuksen takana. Mutta sitten kaikki kokonaisuus vastuu huomioon ottaen, niin katsottiin, että ei tämä nyt myöskään ole sellainen, että sitä miestä pellolle heitetään. Hyvä. No, on oikein hyvä, että nyt todella olet samaa mieltä kuin mitä itse tuossa alussa sanoin. Eli eduskunnalla oli sellainen olo, että meitä kaikkia on harhautettu, johdettu harhaan, eikä olla saatu oikeaa tietoa. Eli meillä oli väärä tieto asiasta. Se on ihan sama, että millä sanalla tätä asiaa kuvaa ja mitä sanaa käyttää sen kertomiseen. Ja yleensä tietenkin tällaisesta toiminnasta, näin rankasta toiminnasta, ja on seurauksena ollut, että ministeri on vetänyt johtopäätökset ja eronnut. Ja koska myös kokoomuksen eduskuntaryhmässä, SDPn eduskuntaryhmässä, hallituspuolueessa tästä asiasta keskusteltiin, niin se kertoo, että kyseessä oli vakava asia. Ei ollut niin kuin Ulla-Mai Wideroos tässä totesi, että kyseessä oli hallitus-oppositio-asia. Näin ei tällä kertaa ollut, vaan kyllähän tämä järisytti myöskin koko hallitusta. Ja kansalaiset varmasti juuri kysyvät sitä, että mikä on seuraus tämän tyyppisestä toiminnasta. Painetaanko se sitten vaan villaisella, riittääkö anteeksi anto, mutta tässä gallupissahan näkyy selvästi se, että mitä mieltä kansanenemmistö oli. No eduskunta kuitenkin tänään antoi luottamuksen, se on de facto myöskin. Mutta Pentti Oinonen sanoi se, miksi sinä haluat ja halusit tänään vielä, kun tämä mielenosoitus oli, että Wallinin täytyy erota. Wallin on menettänyt totaalisesti luottamuksensa. Ja mä ajattelen sitä, että kun mä oon puolustusvaliokunnan jäsenenä ja puolustusministeri kertoo meille tärkeitä puolustukseen liittyviä asioita, niin kuinka minä voin enää luottaa puolustusministeriin puolustusvaliokunnan jäsenenä, jos on tällainen episodi takana. Minulta yksinkertaisesti on mennyt siinä valiokunnassa. Mutta te ette kuitenkaan, teidän puolueenne on nyt sanonut, että ette aio viedä tätä asiaa esimerkiksi perustuslakivaliokuntaan. Olette sanonut, että aiotte nyt tarkkailla Wallinia. Mitä tämä tarkoittaa? Tarkoittaa sitä, että asiasta ei ole vielä ryhmässä keskustellut tarkemmin ja jäämme seuraamaan, mitä tästä nyt mahdollisesti vielä seuraa. Nythän vielä tämä käsittely menee UTVAan. Siellä käydään varmaankin tarkkaan läpi nämä kaikki laskelmat ja paperit ja odotellaan, tuleeko sieltä mitään uutta. Ja katsotaan sitten. Ei, tänään päätettiin yksi asia ja sitten katsotaan vähän ensi viikolla ehkä, mitä nyt. Mutta veli, hyvä tähän asiaan. Wallin on sinänsä tunnen miehen pitkältä ajalta ja tiedän, että hän on kunnianmies. Ja hän on sanonut itse avoimesti julkisesti, että erehdyin, toimin väärin, enkä enää toimi vastaavalla tavalla jatkossa. Kyllä minusta tämäkin pitää noterata, kun te yritätte panna häntä nyt hirttosilmukkaan.